kohti. Torniorallista selvitty ja käyty kotona vaihtaa vähän kamoja ja vähän laittaa lisää mukaan. Ja Kemiin 66 kilsaa ja kohti tunturirallia. Käytiin vielä autotarkistaan tuolla Kärkkäisen autohuollossa ja vaihdettiin alapallonivelet ja öljyt ja vaihelaatikon öljyt ja pulttien kiristyksiä ja pissapojan nestettäkin toisin laittaa sille. Kaikki pitäisi olla ready ja nyt ollaan, on keskiviikko tosiaan ja ollaan menossa. Olisi ehkä justiin riittänyt, kun oltaisiin huomenna aamullakin lähdetty, mutta otettiin tässä tämmönen vuorokausi hengähystä ja saa mennä vähän rauhassa nyt tuonne Rovaniemen suuntaan. Ja no joo, nopeimmat kahtoi äsken tuossa jo TikTok-live ja Maria teki semmoista hetki sitten ja siellä vähän arvuuteltiin, että paljonko meillä on renkaita mukana. No meillähän on oikeastaan niin paljon kuin saatiin sopimaan. Kaiken kaikkiaan tuohon ralliurheiluun on 16 rengasta. Niistä on 4 siviilirengasta, jotka pitää olla siellä nyt ralliautossa alla katsastuksen takia. Ja sitten on 12 rengasta, on piikkirengasta. Oma jännitystila. Siis, itse asiassa tuossa Tornio-rallin jälkeen, ylipäätään rallin jälkeen, niin aina tulee semmoinen joku vähän semmoinen tyhjyjä ja masennuksen tilaa jotenkin, että en mä tiedä mikä, onko se, sitä on niin adrenaliinihuuruussa siinä se vuorokauden, että sitten tavallaan sen jälkeen sitä tippuu aina johonkin vähän mietteisiin ja sitten rupesi alakuviikosta tuntuu maanantaina, että olikohan tämä nyt hyvä idea, ollenkaan tämä tunturiralli ja tuliko haukattua vähän liian iso palanen ja kaikkea tämmöistä sinä pohdiskeli ja sitten, no somessa sitten jaoin vähän ajatuksia tuolla Instagramin tarinoissa ja siellä tuli kyllä kovasti tsemppiä ja tosi hienosti tuli porukalta palautetta, että ei muuta kuin kiinni vaan ja isku päälle ja tsemppiä ja nautiskella kokemuksesta ja näinhän se just onkin. Ja ei siinä mitään, sitten tiistaina rupesi jo tuntuu illasta, että alkoi se semmoinen hyvä jännitys tulee päälle ja nyt on semmoinen aivan pieni semmoinen kihelmöinti mahan pohjassa, mutta hyvällä tavalla. Ja toivoisin, että semmoinen olotila säilyy, että tavallaan on niin kuin rauhallinen ja harkihtevainen, mutta sitten on kuitenkin hyvä pieni jännitys, niin se olisi kyllä niin kuin optimaalinen. Toivotaan, että se pysyy päällä. Mutta jokainen menee sinne ajahan ensimmäisen kerran ja mulla se kerta on nyt tavoitteena on ihan oikeasti, että jos mä pääsin sen kisan läpi, tai päästään Terhon kanssa kisaan läpi, niin se on jo aivan niin kuin älyttömän hyvä ja kova tavoite. Totta kai pitää yrittää myös sitten ajaa niin lujaa, kun auto ja pää kestää ja sillä lailla, että ei sinne nyt niin kuin hissuttelehen lähetä, mutta varmasti sillä lailla varman päälle kuitenkin, että olisi mahtava saada ajaa vaan kaikki pätkät läpi. Ja tuommoisella lähtönumerolla tunturirallin pätkäthän on suurin osa semmosia, että niissä ei muullon ajeta. Niin voitte kuvitella, että kun se aurataan nyt, on aurattu alakuviikosta nuottiautoja varten, niin mitä mä oon kuvia nähnyt, niin se on aika lailla soralla se tie. Että onneksi nyt sitten alakuviikosta oli vähän niinkö nollakelit ja ne nuottiautot on polkenut jonkunlaista pohjaa siihen, mutta kyllä mä uskon, että Robinan kanssa mennään. Mullekin oli jo pelkästään, oliko 38 sivua jo huoltoon näitä ohjeita. Niin se oli huollon tiekirja erikseen. No huollolle oma tiekirja ja kaikki, että tässä joutuu meikäläinen olleen huoltoauton kanssa sitten kartturina ja kuskina samaan aikaan. Mm. Tässä nyt on vähän semmoinen mullekin ohjelma. Nyt sillä joskus käynyt ja muuta, mutta uutta asiaa tulee tosi paljon. Ja pitäisi koittaa olla hökölle. Mm. Saan nähdä sitten. Vai me jotenkin selviydytä. Mä en tiedä, huoltomiehelle ei taida tulla AT-tä ollenkaan. Joo. Paitsi mitä nyt omasta takkaa ja sä annat sitten mulle AT-tä, jos mä en olekaan paikalla. No joo. Mä luotan, että sä hamplaat tämän. Mutta
katsotaan toivottavasti sieltä yksi heppu vielä kerkiäis hätiihin sitten siihen vaikka lauantaille, että se on vähän semmoinen ehkä vielä tiukempi päivä, kun sinne pitää sinne Kemijärvelle siirtyä ja sieltä vielä takaisin myös huollon. Mutta joo, jatketaan. Huomenta Rovaniemeltä, yö meni tosi hyvin ja nyt äsken ruvettiin purkaan tuossa ralliautoa pois ja tänään on torstai. Katsastuspäivä ja Vennivaaran tuo reenipätkäpäivä. Mutta, ettei aina jotakin, niin mennäänpä kahtoon. Eli täällä tosiaan oli semmonen tilanne, että auto ei vissiin lataa. No ei. Ja siis meillä on laturi mukana ja ei ollut mitään iileitä, että olisi aikaisemmin niin kuin oireillut. Että nyt kun Sami otti kärryltä, niin sitten huomasit, että ei lataa. Ja sitten Pemarin laturissa on vielä semmoinen ominaisuus, että siinä on mahdollista, että se ruuvi tuolta. Niin, herätejohto lähtee irti laturin sisältä. Että mä nyt käytän koko laturin irti. Ja joko kokeilen vaikka toisen laturin tai sitten tuota, tämä on jo kerran korjattukin, että mä en tiedä saadaanko sitten milloin. Katsotaan, onneksi tässä on muutama tunti aikaa vielä ennen katsastusta. Niin. Ja hyvä paikka löytyi tästä, päästiin tänne tämmöiseen talliin, niin ei tarvitse pihalla värkätä. Katsastuksia me mennään aika pannaan lisää. Työntämällä. Virtaa puusta. Niin justiin. Niin ja onhan meillä sittenhän meillä vielä, eihän se Vennivaara ole pakollinen. Niin. Ei, on meillä tulla akkuja. No niin, kyllä tässä jotakin keksitään. Hyvä. No niin, täällä on laturi jo hoitopöydällä. Ja katsotaan ensin mitä tämä on syönyt ja sitten katsotaan varalaturi, jos on tarve. No joo, se on vaan se varalaturi, kun tuo pultti pyörähti siitä toisestakin, sitä mä kirosin silloin toisesta. Niin oli joo, mä muistanko sen. Niin, niin. Siinä on varmaan sama ongelma kuin tässäkin. Että joo. Vai pitääkö ruveta jo surffaamaan Motonetin sivuun, onko sinä? No joo, tuossa just joku muukin meni nuottiautolla Motonettiin kovaa vauhtia. Oho, kovaa vauhtia, että kyllä siellä varmaan. Vaheitan. Meinaako, että onko hyllysä jollakin? No ei sitä tiedä, siis niin. Motonetissa kyllä voi olla hyllysä. Joo, sehän on kiinni. No voi, että niin on. No, katsotaan, jatketaan. Kyllä löyty. Hiilet, kaput. Hiilet on kaput. En mä tiedä, miten ne ei mitään kestä, kyllä 400 000. Onko tuolla laturilla niin kauan tulla? Ei oo. Ei, siis orkislaturi, mutta tuohon nyt, joo, mä en muista miten vaihdettiin, mutta on se 400 000 siellä pyörin, mutta hiilet on voinut vaihtaa aikaisemmin. Se, että miksi hiilekin menee, meillä on ollut niinku hankintalistana. Onko? Maria Tiekka on kaikkien muun. Joo, en niin. Tämä siivapyörä pitäisi olla isompi, eli kierroksilla se pyörisi vähempi. Nyt niin, se niin. Pyörii normi. No joo, ja aika paljon ajetaan korkeilla kierroksilla, niin sehän vettää hirviä laukkaa siellä. Niin. Selvä. Pemarin tehtävä reklamaatio. Niin, se on, menisikö takkuun se. 19 000, niin ei saatana sen vertaa kestää. Sanoit, että se on hiilet tai maavukka. Mm. Oikein päin tämä kamera. No, riippuu mitä kuumaa. No kun se oli päin tuo, siis niin kuin nurinnari. Niin, ja se voi sanoa myös väärinpäin. Nurinnari. No niin, tässä alkaa jo sen verran hampaita naurattaa. Ojanperältä löytyi tuosta paikallisesta varaosaliikkeestä tämä. Tämmöinen lataussäädin viralliselta nimeltään, missä on tosiaan uudet hiilet nyt sitten. Ja se oli Bolt On. Ja kohtapa se nähdään sitten, että ainakin se näytti siltä, että se olisi. Miten mä no se, onneksi sä oot itse purkanut, niin kai sä muistat, miten no se kasaatti. Mä rinnan vaan, että saa jäkeä kaikki nuo tuulitunnelit tuohon. No niin, hyvä. Ainakin laturin valoisin. Jes, tosiaan auto toimii, kukkuu käytiin tankilla ja sitten tultiin tänne reissumiehen puolelle Nesteelle syömään. Täällä oli oikein makoinen. Sitten Vennivaara. Hei, kun näin? Näinhän se on.
Torstai. Vennivaara. Testierikoiskoe. Käyty nyt eka kerran vetämässä ja oli vähän näköjä höyryjä kertynyt, kun meinasi ensimmäisen sajan 200 metrin pätkällä olla vähän tilannetta. Ja toisenkin kerran, mutta joo, pysyttiin ladulla ja kaikki kunnossa. Ja kävään toinen veto tuossa sitten Pimijällä. Nyt ollaan Mäntyvaarassa. Huollossa. Tien näkyykö kameralle mitään ja auto on tuossa tallissa. Että semmoista. Mutta tää päivä on vähän tämmönen leppospäivä vielä ja onneksi laturi nyt näyttäisi olevan kunnossa ja tarkistellaan autoja. Käydään vetään toinen veto ja sitten iltahommille ja huomenna sitten alkaa varsinainen kisa. Joo, se. Joo, oikein. Ja heti vaan se. Ja heti oikein. Ja heti vaan se. Uutena auki. Nyt se hämää mutka tässä. Anna mennä vähän oikein se hämää mutka. On tuota, toimii paljon rauhallisen. Oh. Miselini lähti leijaamaan noissa. Niin olikin. Tosi paljon rauhallisempi rengas. Joo. Että lähdetään näillä renkailla huomenna. No niin. No se helpottaa mua, kun ne on tuolla alla jo. Joo. Vaan. Mutta aivan, ja siis oli niin paljon rauhallisempi ajaa. Ja jotenkin sitten niinku, siis aivan jopa hetkittäin nautinnollinen. Joo. Ja mukava pätkä siis silleen, että... Osuuko samaan reikä? Ei. Ei osunut. Ei. Jaha, saiko sen ja väistettyä? Rytkyynkin tultiin nätimmin, että se molemmat huomioitti sen, niin mä menin siitä lähinnä pintakaasulla. Joo. Kun se meinas niin. Ekalla kerralla lähti ja siitäkin. Joo. Kyllä, pireily on paljon rauhallisempi. No niin, annetaan olla pireilyt sitten, kun meillä on niillä. Oi, tunturiralli ihanus. Myrskytuuli. Myrskytuuli, meillä oli kiinnitty teltta tässä just. Ei ole enää. Ei voi kyllä nukkua rauhassa. Ja nyt meidän pitää vielä tuo renkaa jotenkin. Tehdään joku rippu ja rippu vaan ja siihen. Katsotaanpas. Voi helkutti. Ei se mitään. Meillä ei tullut mitään vahinkoa, niin ei ole mitenkään käynyt. EK1 ja mikä tämä nimi nyt oli? Aittajärvi, joo. 4, 3, 2, 1. Aja. Ja niin kuinka vasempaa pikkusen ota pois. Tarkka. Jaa, oikein. Tarkka. Hyvä. Oikein. Hyvin meni. Oikeeta, tarkka. Täällä pitää olla tarkkana vaatama semmonen tii. Vaaseen tavalla, hyvä. Jaa, vaaseen. Ja vasenta. Ja vasen. Jaha. Auki. Ja oikein perä. Ja vasenta. Oi! Ui, ui! Tuolla, sinne vaan, vetoa vaan. Mennä takaa iskarit.
Oikein, eikö pääse? Onko oikea? Oikea. Tämä on hyvä oikea. Minkälaista rytkyytystä. Oh. En tiedä, kyllä lähti niin pomppiin tuo perä, että tuota, onko meillä iskarit enää. No, meillä on varaa iskarit huolossa, jos tuota vielä mäntyvaalla päästään. Tai sit tässä oli vanni. Tähän. Aja. Ja heti tuosta päästä hevosen kenkä. Hyvin meni. Ja vasentalla päässä hevosen kenkä. Täällä on hevosen kenkä. Ja pitkäksi ihan sen. No, tämä on hankala. Ja oikeeta. Nyppy. Pikkusen sijoit vaan. Mä mennä. Joo, oli kohtuullinen. Joo, ja oikee tosi pitkä. Ja oikee. Onko takapiikki? Takapiikki. Ja vasenta. Ja oikein ja vasen perä. Kiertää aika pitkä. Ja oikein. Ja oikeeta mennä tää vasenta. Auki. Ja vasenta. Auki. Ja oikein semmonen vähän takapiikkiä varattuna. Eipä ollutka. Oikein, eiku vasen. Ja vasen. Kuuto aika liki sitten. Täällä. Ja vasen. Ja oikeelle siitä. Ja heti vasen. Ja oikein. Hevosen kenkä. Ja maa. Meillä meni siihen päivä siellä tuota hevosen kengässä. Se istui sinne. Mä muistan, kun mä katsoin viime vuonna, että miksi minä tuohon jää pyörätä nätisti siihen. Missä tässä on toppi? Tuolla. Jossain kauan. Tuolla. Joo, niin itse sitten söösin sinne. Hyvä. Tässä olisi toppi. Mitä ne näyttää? Näyttää se ajaa. Ai niin joo. No niin, me ollaan täällä teltassa. Kaksi erikoiskoetta on ajettu ja laitetaanko valoa päälle? Joo, täällä vähän hämärä. Joo, mennään. Aittajärvi oli noin 20 kilsaa ja sitten tämä, mikä on meidän selän takana, tämä Mäntyvaara. Niin, mitä lie? Muutama kilsa. Pari kilsaa, oliko vähän reilu? Joo, tässä on nyt tämmönen 1,5 tunnin huolto ja autolla on jo oikeastaan huollettukin. Etutolooppien korkeussäät oli vähän löystynyt. Kamperisäätö oli löystynyt, tanko tuolta takkain. Ne on niitä uusia osia, mitä on ruuvattu. Ja tämä tiedettiin ja sen takia niitä tarkistettiin. Mutta kaikki näytti muuten eheiltä ja vaikka alusta sai kyllä, niin kuin, sanotaanko, että vaikka torniosakin vähän kokkeiltiin, niin kyllä nyt katsottiin Aittajärvessä, että minkälainen se alusta on. Ja aika hienosti se ottaa kyllä vastaan, niin kuin, mutta että toki siellä oli sitten osittain jo niin rytkyä, että ei se
enää kerennyt. Joo, onneksi on varaa loppaa, jos sattuu, että rupeaa porsia sitten. Mutta että kestikertaisen, niin eiköhän tuo kestänyt sitten. Ja... Nyt on vielä kova iltapäivän lenkki, niin sanotusti. Niin iso... tosi, joo, pitkää pätkää, en muista tarkkaan, mutta tuokin oli tuo haitta, oli 20 kilsaa. Ja sitten nämä iltapäivän lenkikin oli 20-30, mitäköhän ne oli. Ja sitten siirtymäkilsoja tulee vielä jonkun verran. Joo, meillä kesti renkaat ainakin hyvin. Me ei tehty niille mitään, kun antaa pyöriä siellä. No, mä oon yrittänyt välttää suttaamista. Tuossa Mäntyvaaralla nyt pikkusen tuntuu, että olisi tehnyt mieli vähän enemmänkin. Joo, mutta se on jäädytetty, se ei sillä lailla kuluta. Niin. Joo. Tuota, muutama isku oli jo vähän tullut tosiaan pohojaan tai johonkin. Joo. Joo. Perä lähti irti silleen, että se... heittelehti näin ja taas oli hytti tänne käsiin. Onneksi on nopea oho. Onneksi on nopeampi oho, josko vakius on. Joo. Joo, niin ei siinä sekin. Sitten vähän, musta sanooko Terho, että rauhoitu. Tai rauhoita. Joo. Pitää sitä vähän rauhoittaa. Joo, ja kun tie oli ensin tosi leviä ja hyvä, mutta sitten se meni tosi kapiaksi ja rytkyseksi, niin ei mennänyt malttaa jotenkin siihen pienelle, niin, mutta sitten... Joo, kello on 16.15 ja ilta hämärtyy ja tosiaan ei ole vielä puolessa välissä. Niin. Päivä mennyt. Päivä, saatikka viikonloppu. Joo, tämä on vähän kyllä täysin erilainen ralli. Ja toivottavasti ensin saa nukkua. Mutta niin. Mutta joo, ajetaan nyt nuo kaksi pätkää vielä tässä tänään. Ja... joo, ja me lähdetään tästä nyt käymään välihuollossa siellä Vantauskoskella. Sinne tulee meiltä huoltomiehille tulee 60 kilsaa matkaa. Ja... vähän varmaan päälle, että siihen kuitenkin rengas- ja valohuolto laitettu, niin, ja on kuultu, että siellä voi olla pätkät semmoisessa kunnossa, että jos sattuu, että renkaita menneet, no lähinnä takaa varmaan, niin sitten helpompi niin, että vaihtaako sitten taas vielä ajaa sen yhden pitkän pätkän ilman oikeasti mastoja. Niin, semmoinen. Vähän varmaan päälle sitten se, että vaihdetaan jos tarvii ja jos ei, niin sitten hyvä niin. Parempi niin, että jäisi huomiselle vielä mahdollisimman paljon renkaita. En mä tiedä, eikö tässä mitään. Mahaa täynnä Rally Cateringin ruokaa ja kahvia. Ja... joo, ei varmaan sen kummempaa. Niin. Kyllä. Tämä jatketaan tästä. Yes. Ja oikea. Ja oikein. Ja vasemisikin. Auki. Saparako rikki. Tää on rikkiä tosi paljon. Ysääriä pukkaa pian. Ei joku silti. Ei ollut huomiolla tätä. Oikee, ysääri. Hyvin meni. Jonosenta. Ittonosenta. Vasenta. Anni. Anni. Jaha, nyt tulee takaa. Me ei pääse tässä ohi, että voi voi. Ei pääse. Ja vasenta. Ei ne pääse tässä ohi, ei sille voi mitään. Oot omaa ajan vaan. Oikeeta. Ja oikeeta. Ja vasen. Ja oikee. Ja oikeeta ja vasen.
tuolla ei ole päässyt ohi. Ei ole sillä. Tää on, on. Tää pitki, sinne vaan. Sinne vaan, sinne vaan. Ja perä. Joo, kyllä mä renkaat loppu. Joo, niin on. Joo, vauhti oli tässä. Niin oli, mutta no, tässä on tohis. Ei. Herra, ei nyt ole maali. No joo. No reilusti kuitenkin päästettiin ohi. No joo. Pois, pois, oikee. Oi. Siitä vaan, oikee. Ja vasen. Kohta tuli rytky vasen. Vasenta vaan. Vasenta kirraa. Ja oikeeta. Jaa, vasenta ja oikeeta. Tämä on se huono osuus tässä. Tule rytky. Tuolla. Voiko ennen paipaatua? Huomio. Ja oikeeta. Oikee. Just oikee. Tämä on aivan hirveä. Vasenta. Ja oikeeta. Ja oikee. Ja vasenta. Ei loppunut vielä. Ei se vielä ole. Ei, ei. Niin sanoisitteko? Tämä on todella huono. Ja vasen ja huomio on tosi rytky sitten. Tulee täällä montun paloja. Täällä on aivan hirvi. Tässä näin. Hyvä. Ja oikeeta. Nyt päästiin vähän paremmalle pelle oikeeta. Tuolla maali aika tiukkaa alas mennä. Anna mennä vaan nyt. Anna mennä vaan. Hyvä. Maali. Ei se ollutkaan perässä tuli, kun se oli tota... Siinä oli yleisöä, niin se oli toi jollakin vähän palo. Niin ei just. Se tullut, Sitä miekin, että kyllä perkele pitää tulla lujaa nyt, jos se tuli teille perässä. Joo. Mutta ei tossa pystynyt kyllä nyt rytkyjä enää ajamaan. Eihän tässä oli eniten tuhoja koko niin no. Kilpailun aikana. Hui vitsi! Tosta. Tämä oli se hevosen kenkä, oikea. Mä voin vielä mennä vasenta. Tuo on hevosen, nyt tarkka. Nyt meni hyvin, anna mennä. Nostamatta vaan yli. Vähän sijoon jarru. Sijoon, mutta muuten noston. No mennä vaan oikein pitkään. Oikee ja semmonen syverö. Ei voi sen kenkä oikeesti. Tiedän menis kaikille, vaikka kakkosella menee sen kakolle. Kakkosen, vase. Ja vasen pitkä. Mm.
auki. Ja vaan se. Ja oikee. Ja vaan se. Ja oikee. Tämä on se jumppa. Ja vaan se. Ja oikee. Sehän oli. Se oli. Nyt meni hyvin. Joo. Mutta oli se vähän, en tiedä sitten, pitäisikö siihen mennä nostamatta vai en tiedä. Oli se melko ryttäytys kyllä nyt. Ei, en tiedä. Ei se paha ollut. No ei siihen nähe, mitä tässä on päivän rymmyytetty. Niin. Kyllä se vähän tuntuu, että kukaat kasassa. Ja 21.15. Otakos minä merkkaa ylös. Ai että veti mennä teisti tuo hypy. Mikä juttu? Aikoja en nähä nyt tai tulospalvelu. Jaa, en tii. Pikku välipalapa tuppikin. Aa, löysit jostakin turvakaaren välistä. Joo, eli... Ei kyllä miinaa täällä, kun mennään välillä huolelta. No, ennen kuin me lähdet pissalle, niin... Niin. Kaihuavaara, kauhia. Oliko? Oli. Joo. Ja sitten oli vielä tämä... Läntövaara oli, tuli nyt aika nätisti ja vähän hypättiin. Siikakämä ja Kivaalo oli muuten hyvä, mutta se loppupää siellä oli kans. Joo. Että, en tiedä, melkoista rymmytystä, ettei se nyt ralliajua silleen. No joo. Ja siinä nyt vähän meni. Ja oli vaan pakko ottaa silleen, että ei säreitä. Meidän takana tulevalla on pakoputki lytyissä. Joo. Niin mä, että todettiin, että ihan oikeesti meillä on huomenna pitkä päivä vielä. Joo, niin... siis huomennahan ruvetaan vasta ajaamaan. Tämä oli vasta perjantai. Joo. Vähän lämpi. Vähän paikat vähän. Takapuoli ainakin on lämmennyt. Joo, eli nyt me ei kosketa vielä autoa. Me vähän... Ja sammuta vaan. Joo, taas tää valoa katsotaan. Anna... Joo. Eli me ei vielä... Ei huoltoukkona ei vielä kosketa autoa ja odotella vähän. Me nyt vähän funtsaillaan ja pannaan servise. Service startti laitetaan nyt sitten käyntiin myöhemmin, ehkä parinkymmentä minuuttia tai puolen tunnin päästä, ja sitten ruvetaan tekemään. Meillä on omat suunnitelmat huoltomiehille. Sulla on rengashuolet. Joo.